käydään vähän noita jyrsiä asioita, ja tietenkin tuo rotta on varmaan se yleisin, mikä siellä on enemmän pelkona, mutta käydään pikkasen noita pienempiäkin yksilöitä sitten samalla läpi siinä, että kuka niitä on siellä ja mitä niitä on, niin siinä on kuitenkin koko ero on jonkunmoinen, mutta samaa tuhoa ne tekee siellä, että siinä ei kannata sen enempää miettiä, että jos näkee hiiren, niin samaa vaurioa tekee siellä. Saadaan tästä seuraava tuolta. Jos hiukan ensin, kuka mä olen, niin mä olen Jussi Tuomia, valmistunut 95 Pemolta, käynyt täältä, itse asun täällä Turun alueella, ja kävin sitten opiskelemassa vähän tuolla kauempana sitten Suomessa, niin se oli ihan mukava reisu, ja mukavia ystäviä on saanut ympäri Suomeen, ja 97 aloittanut sitten tuholaistoruntatyöt sitten tuon koulun jälkeen, ja 24 vuotta tuli helmikuussa tässä alalla, eli jonkun rotahännen tässä on tultu nähty eri vuosina, että ei ole paljon muuttunut rotta tuossa 24 vuoden aikana, että tuntuu välillä vaan, että aina se on askeleen meitä edellä kyllä, että sen puoleen ihan mukavaa hommaa siinä mielessä kyllä, mutta välillä aiheuttaa vähän harmaita hiuksia tuo rotta, kun on aika viisas, jos niin sanotusti voi sanoa. Ja tämän aikana, mitä mä täällä nyt ollut, niin on ihan käynyt tuolla kentällä tekemässä töitä, ja sitten on myöskin asiakaspäällikkönä ja tuotepäällikkönä, ja nyt on myyntipäällikkönä tässä ollut muutamia vuosia tässä kyllä. Mut käyn tuolla kentällä katsomassa, että mitä se rotta taas on keksinyt meille, että en ole pelkkää myyntiä ja toimistotyötä, vaan ihan kentälläkin käydään kyllä katsomassa vähän sen, mitä tapahtuu. Sitten hiukan tuosta meidän yrityksestä, niin meillä on tuossa 15 toimipistettä ympäri Suomea. Tuolla Rovaniemi on tuolla pohjoisin konttori Oulu, ja sitten on Kuopiossa ja Turussa ja muualla sitten. Ja noin 60 käyntiä tehdään eri asiakkailla vuosittain, että saadaan tosi paljon tietoa, missä mitä jyrsijät siellä tekee ja millä me saadaan niitä estettyä ja ehkäistyä ja torjuttua myöskin, että saadaan sitä kokemusta eri puolilta. Et toki se on rotalla hankala siinä mielessä, että vaikka naapuri navetassa homma menee ihan ok, niin me mennään samalla saplunalla siihen viereeseen, niin se ei toimi ollenkaan siellä. Et se tekee vähän haasteelliseksi välillä tuon rotan kanssa, mutta saadaan kuitenkin vinkkejä eri puolilta sit mitä tapahtuu. Sitten kun toi lainsäädäntö on tuossa pikkasen muuttunut, ainakin meillä on tullut niin paljon rajoituksia, että siihen on keksitty sit erilaisia juttuja meillä, niin meillä on, käytetään 3500 kiloa vähemmän myrkkyä nyt vuosittain, mitä silloin aikaisemmin, kun mäkin olen aloittanut, niin mitään muuta tehtykään kuin myrkytettyä. Siinä on pikkasen tullut tämmöistä muutosta tuon lainsäädännön puoleen. Ja nyt kun meillä on älylaitteita, niin nyt me saadaan sitten ihan fyysisesti pyydystettyä ne jyrsijät tavallaan kuolena laatikoihin ja asemmin, niin viime vaan tuli 100 000 kappaletta täyteen. Meni aika reippaastikin yli, että kyllä niitä vaan tuolla liikkuu, vaikka me niitä nähdään. Ja Suomessa meillä on nyt noita älylaitteita, mitkä pyydystää ja info sitten tavallaan etänä meidän serveriin koko ajan, mitä tuolla tapahtuu, niin niitä on joku 9000 kappaletta tällä hetkellä. Pyydystävät siellä 24/7, kun ennen kuitenkin sitten myrkyllä joudutaan siellä asemassa käymään katsomassa, niin tämä laite hoitaa sitten itse sen torjunnan siinä koko ajan. Siinä vähän yrityksestä, mutta käydään sitten vähän aiheita, eli tuossa on pikkasen nyt sitten mitä käydään, niin siinä on rottaa ja metsähiiri ja kotihiiri, mitkä on ne pääasialliset jyrsijät, mitä tuolla niin kuin kentältä tulee vastaan. Toki niitä on muitakin, mutta ne on sitten niin minimissään kyllä. Sitten vähän ennaltaehkäisyä, mitä pystyy tilanne tekemään itse tai ulkopuolistaa sen työn sitten jollekin muulle. Siinä on jonkun verran
eri kohteista tulee paljon niin kuin ratkaisuja, että kun erilaisia systeemejä kuitenkin, niin siihen on vähän kuvia ja herättelykuvia on muutama tuossa aika semmoisia, että ei tarvitse paljon selitellä, että mitä siinä kannattaisi tehdä. Sitten käydään vähän riskejä läpi, mitä riskejä siellä sitten juuri sieltä aiheuttaa siellä tuotantotilossa tai muualla, ja sitten vähän kustannuksia myöskin, että noi on semmoisia kustannuksia, mitä mulla on tullut ihan suoraan tilalle ne antanut vink, tai sanonut, että mitä se sitten maksoi se korjaus, että siinä on muutama ihan semmoinen vähän niin kuin kuittiselvityskin jo, että paljon se on maksanut. Käydään sitten, tuossa on nyt sitten se meidän numero ykkös vastustaja, eli rotta, ja on pääsääntöisesti, meillä oli tuossa viime vuonna kilpailu, ketä keräsi isomman rotan, niin se oli, olisikohan se ollut 520 grammaa, se oli aika moinen jötkö, mutta pääsääntöisesti varmaan siellä 200 ja 300 gramman välissä ne pyörii, mutta toki noi pennut on, tai poikaset on sitten siellä pienemmästä päästä, mutta tuossa haarukas ne nyt yleensä pyörii, että jos joku sanoo niitä kissan kokoisia, niin se on urbaani legenda, että ei ne ihan kilokaupalla sieltä tule vastaan. Sitten on pituus, eli 110-280 milliä on tuo ruumiin pituus, eli häntä tulee sitten siihen päälle vielä, niin siinä on äkkiä se kokonaispituus, sitten on sitä 40-50 senttiä, sitten vähän riippuu siitä koosta, mutta ihan pelkkä ruumiin pituus on tuota luokkaa. Ja naaras on sykykypsä 9 viikon ikäisenä, jonka aikanaan se sitten rupeaa parittelemaan ja kantaa sitten noin 20-24 vuorokautta sitten ja sit poikasi syntyy se 5-7 kappaletta. Vähän vaihtelee, välillä tulee vähemmän ja välillä tulee enemmän, mutta keskimäärin varmaan tota luokkaa, ja sieltä tulee sitten yhden rottapariskunnan, niiden kahden pariskunnan niin kuin poikastuotanto on noin 38 kappaletta apauttirallaa. Siitä pystyy sitten vähän laskemaan, kun niiden poikaset taas tulee 4 viikon jälkeen vierotusikäiseen ja taas pystyy lisääntymään, niin se on aika nopeata sitten se kasvu kyllä siellä kohteessa. Jos vaan on pesäpaikat ja ruokaa ja piilopaikkoja on riittävästi tarjolla, niin ei sitten muuta tekää kuin lisännyt siellä. Ja yhdyskunta kasvaa kyllä sitten aika isoksikin kyllä, että etäkki siltä jossain paikassa, niin mitä mä oon maatilalla nähnyt, niin taidettiin pyytää sieltä joku 200-300 rottaa varmaan siltä alueelta ihan jossain puoles vuodessa, mutta silti vähän jäi semmoinen kutina, että mahdottiinko saada ihan kaikkia pois, koska se yhdyskunta kuitenkin elää vähän silleen, että kaikki yksilöt ei siellä pesäkolosta lähde tavallaan ruoanhakureissulle ollenkaan, että siellä on sitten niin kuin iso starva istuu pesässä vaan ja osa tuo vaan ruoan sinne pesänkoloon sitten, ja ne jakaa sitä ruokaa siellä sitten keskenään, että kaikki ei lähde välttämättä sieltä pesästä pois, että se on vähän semmoista pitkäjänteistä aina se torjunta sitten, että kun puhutaan siitä rottasodastakin aina välillä, niin meille se sota on ihan 24/7, että se ei niin kuin laannu ollenkaan meillä ainakaan, että toki se syksy on varmaan sen niin kuin sen kylmän takia varmaan semmoinen, mikä tekee, että jyrsijöitä näkyy enemmän alueella, mutta ei ne kesäksikään mihinkään häviä sieltä, että kyllä ne siellä liikkuu ihan samalla tavalla, että se syksyn rottasota on vaan vähän semmoinen urbaani legenda meille kyllä, että kyllä me tänäkin päivänä tapellaan rottien kanssa ihan samalla tavalla kuin syksylläkin, että ei se kauheasti siihen muutu. Et jonkun verran enemmän sit hiiret liikkuu vain syksyllä, että siitä voi tulla yksi semmoinen piikki sit siihen avaintomäärään, että rupeaa tulemaan metsähiiret vähän lähemmäs rakennuksia sitten. Sitten rotan ravinnon tarpeesta, se on noin 20-40 grammaa joka päivä tarvii yksi yksilö, eli
ja maatilalta sitä sitten kyllä äkkisiltä löytyy, että jos ne pääsee kuivuriin tai rehusiiloon tai rehusäkkeen nakertamaan, niin sitten ne vaan hamstraa sitä ruokaa ja kyllä sitä sitten viedään sinne pesään myöskin, että ruoka on saatavana. Ja jos sitä ravintoa ruvetaan sitten vähän niin kuin rajoittamaan, että saadaan estettyä, niin sitten ne lähtee hakemaan kauempaa sitä ravintoa. Eli sitten siinä voi olla, vaikka sä hoitasit kuin hyvin kaikki paikat ja ei ole ikinä nähnyt ja naapuri eteen mitään, niin sitten voi tulla sitten kyllä hakemaan ruokaa muualtakin, että liikkuvat kuitenkin aika isolla alueella. Sitten vähän rottien kulkujutuista ja sen vaikeudesta tai oveluudesta ja kaikki mahdollista, niin pystyvät kulkemaan tuo viemäristössäkin. Tuossa on ihan kuva tehty vaan läpineen putkiin ja tuosta se vaan silpaa ylös, että ei ole mitään estettä. Että kyllä rottia me ollaan käyty torjumassa ihan kerrostaloissa asti tulevat vessanpytystä vaan sisälle ja kun ihmiset heittää ruokaa vessanpöttöön, niin ruoan perässä ne tulee sitten asuntoonkin myöskin, että ei ole mikään poikkeus. Siellä on kuitenkin hyvät olosuhteet, kun ei ole petolintuisia viemäristössä, niin ei niitä tarvitse pelätä enää mitään siellä viemäristössä. Niin. Ja sama on sitten lanta, kourut ja käytävät, mitä menee siellä niin sitten navetan tai sikala alla, niin ihan otollinen paikka rotille kyllä, että sinne menee väkisin kuitenkin jyviä ja kaikkea muuta ruokaa, niin tykkäävät kyllä siellä liikkuu. Itse en ole nähnyt ihan metrin kokoisia loikkia, mutta varmaan se väli oli jossain 60-50 senttiä ihan nätisti hyppäsi tavallaan sähköarinasta toiseen, että siinä ei ollut mitään niin kuin probleemi, että varmaan toi metrikin voisi pitää paikkansa kyllä ja ainakin jäteastian olen nähnyt, että pystyy hyppäämään. Olisikohan se sitten ollut kans jotain puolta metriä, niin ihan nätisti hyppäsi tavallaan sitten jäteastian astiaa, sitten jo pystyy suoraan ylöspäin, että et kyllä ne aika taitavia ovat kyllä. Pystyy pudottautumaan, jos se menee jossain katorajalla tai sähköarinan päällä sieltä, niin pystyy pudottautumaan sieltä sitten ihan suoraan alaspäin, että 3 metristäkin tulee, niin vähän samalla tavalla kukissa, niin sieltä vaan puttoo ja lähtee jatkamaan matkaa. Sitten vesi ei estä sitä, jos ajatellaan, että vessanpytyssä on esimerkiksi vesilukko, niin siinä ei nyt niin paljon vettä ole, että se rottaa estää mitenkään ja on todella taitava uimari. Ja pidättää kyllä useita minuuttia hengitystä pystyä, että ihan pystyy kunnolla sukeltamaankin myöskin. Ja tuossa olikin vähän mainintaa, että viihtyy just niin kuin alarakenteissa ja talon alla ja menee tuonne viemäreihin, maalualiin, jätteiskaatopaikalla. Tietenkin lantalla on tietenkin myös semmoinen paikka, että se sitten lantalla rupeaa vähän niin kuin tai kompostoitumaan, niin se lämpö myöskin houkuttaa sitten rottaa jo pysymään siinä alueella, koska talvella ainakin, niin jos on lantalla rupeaa hiukankin kompostoitumaan, niin siellä on mukava lämmintä kyllä ja ruokaakin on aika lähellä sitten, niin tämmöisistä paikoista sitten kyllä rotta tykkää kyllä tosi paljon. Ja yleensä tuollaisessa yhdyskunnassa, niin siellä on sit voi olla satoja rottia sitten kyllä. Etenkin jos mennään sitten tuollaiseen yhdyskuntaan, mikä on jossain viemärissä tai muualla vastaavassa, niin siellä voi olla sitäkin tuhansia kyllä niitä jo, että ei pysty edes arvaamaan, kuin iso yhdyskunta tuo meidän jalkojen alla painaa, etenkin kaupungeissa, niin. Mutta tuossa on aina noita kysymyksiä, että kuin laajalla alueella, niin kyllä varmaan se puolen kilometrin tavallaan semmoista lenkkiä tekee siellä alueen ympäri sitten, että katsoo vaan, että mistä löytyy uutta ruokaa ja pystyykö sitä yhdyskuntaa laajentamaan toiseen paikkaan ja muuta vastaavaa. Että kyllä se niin kuin hakee jatkuvasti koko ajan jotain sieltä. Että totta kai pääasiallinen on missä ne reitit on, että se missä on pesäpaikka ja missä on ruokaa, niin se on kyllä semmoinen reitti, että sen yleensä näkee sitten joko lumen päältä tai sitten kasvustossa, että siellä näkyy ihan paljata kohti, missä ei tavallaan niin kuin kasva mitään ruohoa eikä muuta, että siinä näkyy pelkkää savea sitten, että niitä vaan juoksee niin paljon siinä, niin
tämmöisiä reittejä kyllä sitä äkkiä löytääkin kyllä sieltä maatilalta tai teollisuuden parista tai omakotitalon pihalta tai muualta, että ne kyllä sen reitin kyllä näkee tosi nopeasti siinä, että jos niitä on vaan paljon, sitä kun seuraa, niin yleensä näkee, että missä on pesäpaikka ja missä on sitten ruoka, niin se on kyllä semmoinen helppo merkki kyllä rotan seuraamiseen. Otetaan pikkasen pienempi kaveri vastaan, niin siinä on sitten tämä metsäheira, millä on ihanat korvat ja katsoo niin nätisti, en mä viittinyt sitä tappaa, niin siinä on vähän painoa, se on sitten jo aika paljon kevyempi, vaikka se näyttää isolle tuolla, kun näkee, että meille tulee paljon sanomista, tai sanoo aina asiakkaan, että meillä on rottia täällä, ja sitten kun menen katsomaan, niin ihan metsähiiri, ne on vaan sen verran pulleita kavereita siellä, että sen turkin pörhöyttä sitten tekee, niin tulee isommaksi, vaikka se on, kun on 25-30 grammaa sit pääsääntöisesti, kun punnitaan niitä välillä. Niin, ja pituus on sitten 10-12 sentin luokkaa plus häntä siihen päälle, niin kyllä sitten 20 senttiä äkkiä tulee, niin kyllä se näyttääkin äkkiä sille kyllä rotalle, että vikkelästi kuitenkin menee siellä maastossa myöskin. Ja siinä on sitten kans naaras tulee 6 viikon ikäisenä taas sukukypsäksi ja porukkaa sieltäkin sitten äkkiä rupeaa kyllä vuositasolla tulemaan kyllä, että kantaa 3 viikkoa ja vierotusikään 3 viikkoa, niin siinä rupeaa vuodessa sieltäkin tulemaan kyllä sitten äkkiä se 40 yksilöä tuolta yhdestä pariskunnasta, ja sen kun sitten taas rupeaa sen poikaset tekemään, niin siellä on äkkiä tulee se 100 sinne vastaan kyllä vuodessa. Mutta ravinnon tarve on sitten aika paljon pienempi, eli 3-5 grammaa päivässä, niin, ja yleensä jotain siemeniä ja pähkinöjä, mitä sitten löytyy sit tuolta maastosta, mutta maatilalla varmaan pääsääntöisesti, mitä itsellä on kokemuksia, niin ne melkein on metsähiiri siellä ihan luonnossa asuu ja varmaan syksyllä sitten tunkee vaan sisälle, että se ei harvoin sinne niinku rakennukseen jää niinku ympäri vuodeksi pyörimään, että se tulee sinne vaan talveksi ja lähtee taas kesällä sitten sinne johonkin metsään tai muualle sitten elämään ja tulee taas uudestaan, että rotta on sitten melkein silleen, että jos se on niin naimisissa ihmisen kanssa ja tämmöisten kanssa, että se jää siihen sitten asumaan kyllä meidän kanssa sitten, että metsähiiri vähän liikkuu hiukan eri tavalla. Mutta on taitava kiipeilijä, pääsee kyllä myöskin ihan seinää pitkin menemään sitten rakenteen pitkin oikeastaan mihin vaan haluu mennä, että se on kyllä tosi taitava siinä kyllä. Ja metsähiiri on yleensä sitten mikä siellä, jos kotona on villaa, niin se on melkein siellä sitten mikä sitä rapinaa sitten pitää, että kävelee siellä kun me mennään nukkumaan, niin rapina rupeaa kuulumaan, niin se on yleensä kyllä metsähiiri, että rotta menee melkein sitten talon alle ja metsähiiri on siellä sitten välikatolla ja katolla sitten liikkuu. Sitten on toinen, mikä tulee maatiloilla vastaan, on kotihiiri. Ihan asuntotasoilla näet, ei kyllä mulla ole varmaan tullut, sanoisin kuin 10 vuoteen varmaan enää mistään asunnoista, vaikka niin kuin kotihiireksi sanotaankin, mutta ennen vanhaa olikin varmaan kyllä niin kuin isoin, mutta kyllä nykypäivän asunnot on jo semmoisia, että ei kotihiireillä ole siellä paikkaa, että melkein tulee sitten niin kuin sikalat ja kanalat ja tämmöiset niin kuin maatilat, missä kotihiiri sitten viihtyy. Sen paino sitten vaihtelee, on tosi pieni, eli mullakin on tuossa muutama paikka, missä on kotihiiri tosi paljon, niin edes meidän kaikkiin loukkuihin se ei jää kiinni. Se käy syömässä kaikki meidän eväät siitä loukusta, mutta kun se on niin pieni, niin se tavallaan loukun tai sen hiiren paino ei laukaise sitä loukkua ollenkaan. Et silloin ihan mukavat päivät siinä, kunnes paino kasvaa, niin sitten saadaan kiinni kyllä, mutta on tosi kevyitä kyllä. Ja pituus on 60-100 milli plus häntä päälle, että se on vähän pienempi kyllä kuin kotihiiri sitten taas niin kuin ulkomuonoltaan kyllä. Ja siinä on kutakuinkin sama melkein tuo lisääntyminen ja
ja vierotusjät ja muut vastaavat, sit mitä on metsähiirelläkin. Mutta pääsääntöisesti asuu siellä niin kuin sisätiloissa. Tämä ei pysty talvehtimaan ulkoon missään, eikä niin kuin viihdy muutenkaan kauhean paljon ulkona. Et enemmän on siellä niin kuin sisätiloissa viihtyy vaan. Ja välttämättä, jos sillä on pesäpaikka ja ruuat ja kaikki on siinä lähellä, niin se ei välttämättä liikukaan kuin ihan 5-6 neliön alueella. Et se voi olla tosi pieni se tavallaan reviiri, missä taas kotihiiri liikkuu. Että rotta painaa pitkin kyllä navettaa ja sikala ympäri siellä täällä, mutta kotihiiri voi olla siinä muutaman neliön nurkassa vaan, että jonkun rehukoneen takana, mistä saa rehu siitä maasta ja menee takaisin pesänsä vaan. Että tosi hankala välillä tavallaan torjuukin, jos on tavaraa paljon, niin välttämättä sä et pääse sinne nurkkaan edes katsomaan, mutta kotihiiri on siellä sitten kyllä elää ihan rauhassaan. Se, mikä oikeastaan vähän eroaa sitten tuohon metsähiireen, niin kotihiiri ei tarvitse tavallaan juoda vettä silleen niin kuin vetenä suoraan, että se selviytyy sen ravinnon sisään tämän veden mukana. Ja sitten se pystyy vielä tekemään semmoisen ovelan tempun, että jos siellä tulee kamala jano, niin se väkevöittää sen omaa virtsaa ja sen este, mikä sieltä, niin se käyttää sen sitten omaan elimistöön. Ja siitä tulee tuo väkevä virtsan haju sitten tuosta kotihiirestä, kun se on sitten niin sitten on ylimääräinen vesi jo kaikki pois, niin silloin sen hajun kyllä erottaa tosi nopeasti kyllä. Siinä on helppo tuntomerkki, että jos se on oikein väkevä tuoksu, niin tietää melkein, että se on kotihiiri sitten. Vaikka niin papanoi sitten onkin ympäriinsä siellä täällä, niin siinä on semmoisia eroavaisuuksia. Ja sitten jonkun verran tulee aina kyssäreitä, että mitäs mä erotan sitten metsähiiren ja kotihiiren, niin tossa on nyt oikeastaan kaikista helpoin tapa, kun saa ne kiinni vaan, niin vatsan väri on se kaikista helpoin, eli metsähiiri on tuossa vasemmalla ja kotihiiri on oikealla, ja siinä näkyy ihan selkeä ero kyllä, että toinen on tuommoinen tasa harmaa, ja metsähiirellä on sitten valkoinen vatsa kyllä, että siinä on helppo, mutta se, että ainakin tälleen ammattilaisena on niin kuin tärkeä tietää, että ketä vastaan me tapellaan, niin metsähiiri asuu siellä luonnossa ja kotihiiri asuu siellä sitten rakenteissa ja tuotantotiloissa. Ja silloin siellä sisällä on ihan oma erillinen ongelma, mikä voi aiheuttaa sen ongelman, koska välillä nykypäivänä on sitten noi bioturvallisuus on sen verran tärkeä, etenkin sikala- ja kanapuolellakin, vaikka meillä olisi palvelusopimus jonkun asiakkaan kanssa kanalassa tai sikalassa, niin me ei välttämättä päästä sinne sisälle, koska vältetään kuitenkin sitä bioturvaa siinä, niin sen puoleen on niin kuin tärkeä tietää, että ketä vastaan me tapellaan. Että jos sieltä tulee kotihiiri jostain vastaan, niin silloin joudutaan tavallaan miettimään sitten tilallisen kanssa, että sulla on ihan oma ongelma siellä talon sisällä, kun me tapellaan täällä ulkona sitten niin kuin metsähiiren kanssa pelkästään, että ne ei välttämättä triste oikein missään kohtaa. Ja siinä on oma semmoinen riskipaikka kyllä, mikä pitää tiedostaa kyllä sen tilallisen kanssa sitten. Et toki voidaan antaa ohjeita ja muuta vinkkiä sitten, miten saadaan se ongelma sieltä sisältäkin sitten pois. Että välttämättä metsähiiri ei sinne sisälle mene, koska siellä on kuitenkin sitten etenkin kanala puolella, kun se on niin suljettu järjestelmä se kanat sisälle ja kanat ulos tai broileripuoli kanssa, niin navetta on aika paljon avonaisempi sitten taas rakennuksena yleensä, niin siinä tulee se semmoinen ongelma yleensä vähän, että miten sen kanssa saadaan sitten ongelma pois sieltä sisäpuolelta, niin siinä on semmoinen helppo merkki, tuommoinen värijuttu, että jos tulee loukulla. Ja oikeastaan se ainakin suosittelen, että jos on hiukankin jyrsijöistä ongelmaa, että loukulla katsoo, että mitä jyrsijöitä siellä nurkissa liikkuu, koska myrkkytorjunnalla se käy syömässä ja kuolee ehkä viikon päästä vasta, niin me ei tiedetä yhtään, mihin se kuolee, niin sitten me ei välttämättä tiedetä, että kenen kanssa me tapellaan siellä sitten. Siinä loukulla sen pystyy sitten katsomaan, että ketä siihen loukkuun on kuollut, niin helpottaa sitä torjutaankin aika paljon.
tiedetään, mihin päin lähdetään, että lähdetäänkö ulos vai sisälle tekemään torjuntaa. Niin. Joskus tulee vastaan vesirotaksikin sanotaan, vesimyyrä, mutta se on vähän rotan kokoinen, mutta sillä on vain tylppä häntä. Se häntä on semmoinen ihan lyhkäinen. Niitä tulee jossain välissä, mutta se ei ole kauhean probleemallinen, kun se syö sitten kaikki niin kuin juuren osia ja tämmöisiä vähän, niin kuin, vähän eri ravintoa taas kuin rotan. Niin mutta välillä tulee niitä vastaan kyllä, mutta se ei ole oikeastaan meille semmoinen ongelma, enkä nyt usko, että olisi niin kuin maatilallakaan ihan älytön riasa, että se kyrotta on se isompi, mikä siellä sitten tekee tuhoja kyllä. Mutta se on helppo erottaa yleensä myyräkin kiireestä ja rotesta, että se hänen pituus on, kun tuossa nyt on hiirellä ja rotalla on häntä melkein yhtä pitkä kuin tuo ruumiskin, niin myyrillä se on sitten, ei kuoliakaan siitä, että se on semmoinen töpö häntä sitten, että siinä on helppo tuntomerkki kyllä. Mutta käydään sitten oikeastaan siihen tärkeimpään ja tehokkaimpaan toimintaan noita haittaeläimiä, kun ruvetaan torjumaan, niin on tuo ennaltaehkäisy. Tämä on kyllä, tätä ei kannata tavallaan silleen, että yleensä tänä päivänä, kun meillä joku soittaa, niin tuokaa nyt sitä myrkkyä sit niin paljon, että kaikki kuolee ja sitten siellä ovet on kaikki auki ja mitään ei tehdä, että se on se valitettava totuus vaan edelleen, vaikka sitä koitetaan tuossa muokata, että jos on oven alla on tuommoinen reikä kuin tuossa kuvassakin, niin siitähän tulee kaikki läpi, että ei ole mitään, ja sitten se on rehukeittiössä tai mihin sitten pääseekään tuosta oven alta menemään, niin siinä ei myrkyt auta tuossa, kun se reitti tulee valituksi rotalle, niin se ei siihen myrkkyyn koske, se vaan juoksee tuosta ovesta läpi ja käy rehu hakemassa sisältä. Mutta käydään tuosta vähän niin, aina mitä mahdollisimman paljon ovi pystyy vaan pitämään kiinni, niin kannattaa laittaa, vaikka se tuntuu vähän silleen, että mä tuun tuossa tunnin päästä uudestaan, niin siinä aikana kerkee jo joku mennä, ainakin jos on iltahämärissä tai muualla vastaavassa ja rakennuksessa on valot sisällä päällä, niin varmaan on jyrsijöille semmoinen, että mitäs kivaa tuolla on, ja sitten livahtaa sisälle. Mutta se, että jos tuolla oven alla on tuommoinen reikä, niin siihen kyllä on erilaisia juttuja, mitä siihen pystytään laittamaan esteeksi, että jyrsijät ei siitä enää pääsisi kulkemaan, että on erilaiset semmoiset nylonin tavallaan niin kuin harjasta, tai sitten siinä on messinkiharjainen, niin niitä pystyy tavallaan tuohon laittamaan oven ja tuon lattian väliin, ja se nylon, tai semmoinen harjas kuitenkin hiukan myötäilee sitä lattian pintaa, niin se liukuu siinä kuitenkin sitten ihan ok tavallaan, mutta estää kuitenkin sen jyrsijän niin kuin ihan suoraan menemisen sinne rakennuksen sisälle. Et noita yleensä, kun mekin käydään jotain kiinteistökierroksia katsomassa, niin kyllä ne ovet on ne ensimmäiset paikat, ja aina sieltä löytyy kyllä, joko on suoraan tolle että siellä on maa painunut tai muuta vastaavaa, niin joko siitä tai sitten yleensä, jos on nosto-ovi, niin molemmista kulmista yleensä jyrsiä syö sen kumilistan rikki, niin siellä on sitten äkkiä taas reikä, mistä ne pääsee sisälle menemään, ja taas ne on sisätilassa, että Niihin kyllä pystyy kaiken näköistä estettä kyllä laittamaan. Ja itse pystyy, jos haluaa keksiä ja koittaa, niin kaiken näköistä voi itsekin koittaa. Ei se ole pakko olla ihan metallilevyykin voi olla, kunhan se vaan estää sen, että jyrsiä ei syö se nurkasta, koska mä en ole ainakaan, niin pitkään kuin mä oon ollut alalla, niin mä en ole koskaan nähnyt, että jyrsiä olisi syönyt suoraan keskeltä siitä nosto-ovesta reijän siitä, että se menee siihen, että se on aina nurkissa. Että sinne kun vaan laittaa pienen palasen jotain metalliverkkoa tai muuta vastaavaa, niin pystyy estämään myöskin sen, että ne ei tunge sieltä sisälle. Aika helppo. Jokaisella varmaan löytyy, kun mennään maatilalle, niin pieni romunurkka, niin aina löytyy jotain metallia tai muuta vastaavaa. Et rahallisesti siinä ei niinku menetä kyllä oikeastaan mitään muuta kuin 3 minuuttia aikaa ja
saa estettyä aika halvalla sen, että jyrsiä ei pääse niin helposti sisälle enää. Kannattaa kyllä tehdä. Villejä veikkauksia, minkä kokoisesta aukosta hiiri mahtuu? Mikä oikea vastaus on 7 mm. Mahtuu ihan nätisti menemään. Välttämättä se edes kauheasti pysähdy siinä edes vielä. Sen kallon menee siitä, mikä on ainoa rajoittava tekijä, ja loppu tulee sitten perässä. Joo. Katsotaanko rotaanko. Oliko se niin, että se on niin kuin, siis 7 mm, niin sehän on niin kuin kynänpaksunen aukko. Joo, kyllä. Joo. Laitetaanpas rotaan kohdalta sitten sama kysymys. Ja tälläkin aika hyvästi porukka tietää, että hyvin ovat kärryllä. Joo, 2,5 senttiä, eli tuuman kokoinen. Tuo ja semmoinen karkea varmaan on 2 € kolikko, niin sitä kun rupeaa tuonne rakennuksen seinille ja rakosiin tunkemaan, niin aika useista se menee kyllä läpi, että saati sitten kun rupeaa tuolla kynän kanssa menemään, niin siinä onkin sitten jo enempi duunia kyllä, että mutta kuitenkin todella pienestä reiästä, jos rupeaa ajattelemaan, että kun se rotta on tuossa vieressä, niin se on aika moinen jööti, mutta se kallo on oikeastaan ainoa, mikä siellä rajoittaa sitä. Ja kylkyluut menee tavallaan sitten ihan silleen kasaan siellä elimistössä vaan, ja se tunkee itse siitä läpi. Että, se on aika, itse on joskus nähnyt vaan, niin mä itsekin sitä 2 kertaa katsoisin, että ei voi olla totta, että se menee tuosta läpi, mutta kyllä se vaan. Jännän näköistä vaan semmoinen iso 300-grammanen jöti menee siitä 2 € kolikosta vaan läpi, että hulahtaa, että omi tuista, mutta joustava kaveri. Joustava kaveri, kyllä. Hyvä. Eli läpiviennit on varmaan ainakin semmoisia, missä on ongelmapaikka helposti. Kyllä. Ja tuossa on toisen kertaankin näköjään. Mutta sitten tuommoinen ennaltaehkäisy, niin jos pystyy, vaan aina se ei ole, se on helppo tähän kirjoittaa teistä kaikin tavoin ravinnon saantia ja muuta vastaavaa, se ei ole aina niin helppoa, mutta jos siellä on joku rehusäkki, mistä tietää, että mä käytän sitä kerran kuukaudessa ja muuta vastaavaa, onko se pakko olla siinä lattiarajassa joku pahvisäkki siinä, niin siinä, et pystyykö sen siirtämään johonkin pois, että jos tietää vielä, että jyrsijät käy sitä syömässä, niin siirtää sitten johonkin muualle tai kovakantiseen metalliastiaan tai muualle, että pystyisi tavallaan pikkuhiljaa sitä ravinnon saantia kuitenkin rajoittamaan, että sillä pystyy kuitenkin aika paljon tekemään. Pesäpaikkojen syntymistä pystyy, piirtopaikkojen minimointiin, se on semmoista tavallaan jatkuva duuni, mitä siellä kannattaa joka tapauksessa tehdä, että ja tuossa on ainakin, me tehdään ainakin muutamalla tilalla sille, että me käydään kerran vuodessa se tila tavallaan ihan kokonaan läpi sille, että mitä sieltä löytyy ja kirjataan ja otetaan valokuvia ja tehdään tavallaan erillinen raportti siitä sitten tilalliselle, että mitä me ollaan havaittu tavallaan sen jyrsijän riskin suhteen, niin hänellä on kirjallinen tavallaan niin kuin lappu siitä, että mitä hän tekee itse ja jos siellä käy sitten joku remparyhmä sitten tekemässä, niin heillä on tavallaan kuvat ja ohjeet siitä, että mitä kannattaa tukkia ja muuta vastaavaa. Mutta sen pystyy kyllä itsekin tekemään ja ihan ruutupaperille kirjat vaan havainnot, että tuolla on reikä ja muuta vastaavaa. Ja sitten vielä pystyisi tekemään ne vielä viikon kahden sisällä, niin se auttaisi ihan älyttömästi sitä niin kuin jyrsiä tilannetta, että välttämättä edes tarvitse myrkyttää mitään eikä tehdä itse torjuntakaan, vaan ihan estää sitä, että ne ei pääse vaan enää tulemaan rakennukseen, etenkin sitä ruokaa hakemaan, koska jollei rotta saa ruokaa, niin ei se nälkänsä kuole siihen, se lähtee johonkin muualle. Se on semmoinen helppo, en mäkään tähän jäisi omaan kotiin istumaan ja ihmettelemään, jos mun ruoka loppuu, että kyllä mä sen haen jostain muualta sitten, että ihan saman se rottakin tekee. Se on kuitenkin suhteellisen edullista tehdä tämmöiset suojaukset, jolle nyt sitten on ihan haulikolla ammuttu se rakennus, että siellä menee niin kuin älyttömästi sitten jo, että täytyy kaikki seinät uusia ja kaikki muut vastaavat, mutta
Että jos on elementtisaumoja, niin niihin saumoihin pystyy laittamaan uutta saumamassaa. Siitä näkee taas uudestaan, että tulee kreikää, mutta laittaa siihen metallilevyn jollain liiman kanssa kiinni, niin sillä pystyy estämään jo. Ja pieni metallisilppu löytyy aina jostain. Se ei niin älyttömästi maksa ja liima, niin helppo kuitenkin tehdä. Sitten siisteys ja järjestys periaatteessa niin siellä sisällä, niin se ei itsessään tavallaan poista sitä ongelmaa, mutta sä näet ne jyrsijän niin kuin merkit siellä paljon helpommin, ulosteet ja mihin ne liikkuu tai muut tassujäljet ja muut paljon paremmin semmoinen, kun sulla on kaikki paikat on tavaraa täys siellä, niin että sä näet sinne, etkä halua edes lähteä sinne nurkkaan katsomaan, kun et sä pääs sinne, kun tarvitsisi kiipeä ton yli ja siirtää nämä pois, niin sinne se jää sitten kyllä se nurkka ja rotta tykkää semmoisesta paikasta, missä on saa olla rauhassa ja muuta vastaavaa. Niin tommonen yleinen niin kuin järjestys vaan, että ne olisi vaikka sit hyllyllä tai jossain muualla, niin että se lattiapinta olisi vapaana, vaan koska se lattiapinta on kuitenkin sitten, kun se on vapaana, niin jyrsijä ei tykkää siinä olla semmoisessa niin kuin paljalla alueella tavallaan, kun se vaan pelkää, että joku petolintu tai joku muu nappaa sen jostakin, niin sen täytyy aina olla jossain vähän niin kuin jemmassa mieluummin kuin paljalla alueella. Et toki jyrsijät sinne hyllyllekin pääsee, mutta ulostetta ne joutuu joka tapauksessa roppaamaan, niin se näkyisi lattia paljon helpommin, kun se on tavallaan puhdas. Ja on paljon helpompi sitten siivotakin, jos sinne rehu tippuu tai jotain muuta tavaraa sinne lattialle, niin se ei ole siellä 7 lavan välissä, niin sinne se jää sitten kyllä, että harvemmin sitä kukkaa lähtee sitten siivoamaan kyllä. Että, mutta jos se olisi ihan paljon lattia, niin ehkä sen ottaa rehun sitten pois tai mitä sitten valuukaan siihen. Ja myöskin toi piha-alueen sitten siisteys myöskin, että tavarat ei, vaikka niitä siellä on, niin ne saa olla tontilla, mutta kunhan ne ei ole siinä rakennuksen ihan välittömässä läheisyydessä, että siinä olisi vaikka 5-6 metriä matkaa, niin silläkin on iso vaikutus jo. Ei kaikki tavaroja ei tarvitse hävittää siellä tontilta pois, että siirtää vaan ne hiukan toiseen paikkaan sitten, että kun ne ei tykkää siitä avoimesta paikasta etenkään tuolla ulkotilassa vielä, niin siellä on erilaisia petolintuja ja muita nisäkkäitä myöskin, mitkä sitten saalistaa jyrsijöitä, niin siinä on semmoinen paikka, mikä kannattaa kyllä tehdä. Että, ja mielellään sitten ruoho vielä mahdollisimman matalas, koska semmoinen pitkä juolavehnäkasvusto tai tämmöinen pitkä niin kuin ruoho, niin se on vaan piilopaikkaa sitten jyrsijöille kyllä, että siellä pystyy sitten siellä ihan maan tasolla menemään ja siellä on sitten sille petolinnulle taas hankala se sieltä napata, kun siinä on ruohoa sen verran päällä. Ja sitten on rakennuksen vierestä parin 3 metrin leveydeltä, kun sieltä on ruohot pois, niin tiivis sorastus vielä siihen, niin auttaa ihan älyttömästi sitä tilannetta, että ne ei kaivaudu sitten enää seinän vierestäkään sisälle. Ja sitä ei tarvitse, jos ei sit ole nyt paikallaan, niin tehdä viikon sisällä. Et pikkuhiljaa, kun niitä yhden paikan, kun laittaa umpeen, niin sitten laittaa taas toisen jossain toisessa kohtaa, että ei kaikki ei pysty tekemään samalla kertaa. Muuten loppuu kaikille mielenkiinto. Sitten on erilaisia noita koloja aukkoja, sitten on muitakin tuolla rakenteessa, on jotain halkeamia elementtien kohdalla tai lautaseinissä on jotain reikiä, niin ihan sitten vaan teräsvillaa tai metalliverkkoa, metallilevyä, ihan kaikki, mitä vaan sitten periaatteessa pystyy estämään siihen, että mitään uretaania ei kannata siihen vaan laittaa, se on vähän aika ihan nätin näköinen, että se on ummessa, mutta se on muutama hetki, niin siinä on uusi reikä taas. Että uretaania pystyy silleen käyttämään kyllä siinä apuna, että sen verkon voi tavallaan sinne uretaanin sisällä kyllä laittaa, että se verkko pysyy vähän paremmin jostain kolossa tai raossa, jos on sen verran iso, niin
se pysyy ehkä paremmin siinä paikallaan, et, mutta tota, sen verkon läpi ei meitä jyrsiänkään hampaat sitten kyllä tota, vei enää läpi, että se loppuu siihen sitten, mut muuten pelkkä uretaani niin ei sitten ole mikään tota, pysyvä este kyllä jyrsiä vastaan. Sitten on jäteastiat on semmoinen paikka, mitä myöskin sitten tiloilla on, sinne menee rehua ja muuta jätettä myöskin, niin tota, ihan kotitalousjätettäkin menee muovipurkkiin ja maitopurkkiin ja muuta vastaavaa, niin siellä on ravintojyrsijöille ja ne kyllä tuonne muoviastiaan sitten kyllä pääsee tavalla tai toisella sitten, joko tuo, yleensä ne menee tuolta pohjan kautta, syövät sinne reijän vaan pohjaan ja sitten siellä onkin tota, rauhassa paikka sitten syödä ja olla ja ihmetellä ja kertoo kaverille, että täällä on ruokaa ja sitten lähtee kaikki ravaamaan tuonne sitten. Et siinä on semmoinen paikka kanssa, mikä kannattaa kyllä ottaa huomioon sitten. Ja taisi aina sitten periaatteessa, kun näitä kohteita on, niin mennään sillä ruoka edellä, että aina missä on ruokaa, niin tietää, että silloin rotallakin on samanlainen himo siihen sitten. On se meille sitten jätettä, niin rotalle se on aina ruokaa. Sitten on vähän itse kohteesta vähän kanssa kuvia, niin näkee sitä eroa, niin siinä on ennen on ruokaa ja piilopaikkoa ja jälkeen on sitten, tota, no kun ei ole ruokaa eikä piilopaikkoa, niin ei se jyrsiä siihen jää ihmettelemään, että mitäs nyt tapahtuu, vaan se lähtee johonkin muualle. Eli tuossa on oikeastaan nyt se ennen kuva, eli siellä on ruokaa ja tota, asumis tai mökki juttu siinä ja sitten on vettä tuossa, niin tuosta tota, nyt tehdään se muutos, niin vedelle me ei pystytä mitään tekemään, mutta tota, mut kun me ruoka ja toi koti viedään pois, niin tota, kyllä siinä rotat vaihtaa paikkansa. Toki tässä on vähän isompi alue, mitä on tehty, mutta tota, tuossa oli jo tapeltu sit rottien kanssa varmaan se 3 vuotta ja jyvää. Ja tuossa on viljan tota, kuivaamo tuossa niinku selän takana ja sitten siilostot on tuossa edessä. Niin tota, siellä olisi takanaa ja pölyä ja jyvi oli siellä sun täällä. En edes kauheasti sitä myrkkyä syönyt, kun siinä on muuta ruokaa niin älyttömästi tarjolla ja pesäpaikkaa niin lähellä, niin tota, ei se myrkky oikein käynyt kaupaksi siinä. Et siinä tulee aina sen torjunnankin suhteen sit tavallaan se hankaluus välillä, että sitä muuta ruokaa on niin paljon tarjolla, niin myrkky ei enää sit tavallaan kiinnosta sitä jyrsiä, että se käy sitä tiettyä samaa ruokaa vaan syömässä, mikä tietenkin tuommoinen jyvä on sit paljon parempi kuin punainen kaurahiutale, mihin vielä tulee vähän huono olo, niin tota, ei ne sitä välttämättä lähde syömään sitten enää. Oliko tuommoisessa kohteessa esimerkiksi niin sitten tuota, ensin lajittelutähteet tai pölyä, niin kerättekö se sitten johonkin umpikonttiin? Siinä oli semmoinen kontti, mutta se kontti sitten vaan vuotaa jostain sen verran, että puhaltaa. Joo. Tavallaan, kun puhallusvirta vielä kuitenkin menee, niin se vaan pöllyttää sitten siihen ympäristöön sitä. Ja sitten konttikin on sitten vähän siinä kunnossa, niin no, rotta käy suoraan siellä kontista syömässä. Että siihen vaihdettiin sitten ihan uusi tuota, niin kuin tuommoinen akanakontti tai jätekontti siihen, ja että se on tavallaan tiivis, ja muokattiin koko ympäristö ihan niin kuin totaalisesti. Toki siihen varmaan niin kuin kustannuksia menikin, mutta tota, sitten ei ollut rottiakaan enää tuon niin kuin jälkeen. Toki sinne meillä kontrolli jäi silleen, niin kuin seurattiin, että koska ne tulee takaisin, mutta ei ole ainakaan vieläkään yksittäisiä jotain niin kuin hiiriä siihen tulee, mutta tota, rotat hävisi kyllä ihan niin kuin saman tien, että et kyllä siinä säästyisi aika paljon sähköjohtoa ja kaikki mitä vaurioi, niin siellä teki sitten jo niin kuin siellä kuivurissakin jo, että et välttämättä, no en tiedä nyt sitten, jos on omalla tilalla on yleensä ei nyt kaivinkone, mutta etukuorva ja muuta, niin äkkiä tuommoista pintamaata niin kuin tämmöistäkin pystyy etukuormailla ja sitten jo aika paljon tai takalan alla vetämään tuosta pois ja heittää vaan soraa päälle, niin tota, että välttämättä sun ei tarvitse niinku ulkopuolista mitään niinku kaivinkonetta siihen pyytää, vaan ihan perusduuni ja vähän soraa siihen päälle vaan ja tiivistää sen vaikka traktolle ja ajaa sitten yli siinä, niin tota,
ihan tämmöisiä niin kuin oma jutuillakin pystyy jo tekemään. Et mitään ihan älyttömiä niin kuin isoja juttuja ei välttämättä tarvitse tehdä. Vaikka se näyttää isolle, mutta välttämättä tästä nyt ei kustannuksia, jos on oma kalusto jo talossa, niin älyttömästi tuu sitten loppupeleissä. Sitten on tämmöisiä kuvia, mitä varmaan aina jostain näkyy, kun mennään tiloille, eli siellä on lautaa tai kaiken näköistä tavaraa sitten säilytään rakennuksen vieressä. Tässä on Sikalan seinämä ja rakennuksen aikaisin varmaan tavaroita vaan ajateltu, että jos joskus käyttää, ja on se Sikalakin siinä ollut varmaan jo jokunen vuoden, mutta sitten kun mennään tavallaan tsekkaamaan noita kasojen alta tuolta ja vähän kurkkimaan, mitä sieltä löytyy, niin siellä on helppo olla jyrsien piilossa ja pesi tuolla lautakasan alla esimerkiksi, ja sitten mennään rakennuksen puolelle, niin siellä on sitten jyrsijät tehnyt jo tuohon elementtiseinään tuohon saumamassaan pienen reijän, ja nyt ne onkin siellä sitten sisäpuolella tuo seinän välissä, ja seinän välissä, kun mennään sitten Sikalan puoleen katsomaan, niin siellä on samanlainen reikä, niin sitten se on siellä sikojen karsinassa jo. Että odotat, että pääsee ihan suoraan tavallaan liikkumaan tuosta sisälle ja ulos, että siinä on aikamoinen tautiriski jo sitten olemassa, kyllä. Mutta periaatteessa tuollakin nyt sitten on tänä päivänä silleen, että tuossa on tuo piha, missä noi tavaratkin nyt on, niin siinä on asfalttia nyt oikeastaan tuonne, taitaa tuo tiekin olla asfaltoitu tänä päivänä, että se on ihan tyhjä periaatteessa tuo alue tuossa, niin, mutta kyllä se silti jyrsijöitä liikkuu. Tuossa on sen verran pelkkää mettää tuolla, niin metsähiiret oikeastaan tulee syksyisin sitten vaan tavallaan niin kuin kylmää hiukan karkuun ja katsovat, että jos ne pääsisi rakennukseen sisälle, mutta toi on nyt tänä päivänä niin älyttömän tiivis toi rakennus jo, että siellä paikataan noita saumoja periaatteessa. Aina kun me käydään, että jos me nähdään siellä, niin me ilmoitetaan tilalliselle, että tuossa kohta on reikä, niin se on melkein, jos menee kahden päivän päästä kattoon, niin siellä on suojattu reikä umpeen, mutta silti siellä on sitten se aina se riski, että siellä on varmaan jo jokunen jyrsijä päässyt sisällekin, että on siinä semmoinen homma, että kysin niin kuin tuohonkin, kun laittaa periaatteessa metallilevyn tuohon paljaaseen betoniosan asti, niin ei jyrsijä siitä sitten enää lähde kyllä kiipeämään enää kauheasti tuonne ylöspäin, että ihan liimaa vaan ja metallilevy eteen, niin estetään kyllä toi reijän tulo uudestaankin sitten, koska ei toi ole kun tuommoista massaa vaan, niin uuden reijän sen tikeen siihen äkkiä kyllä, että jos se sinne sisälle haluaa mennä. Mutta tämmöisiä saumakohtia kyllä on sitten ainakin näissä elementtitaloissa on tosi paljon, ja sitten kun mennään vanhaan rakennukseen, mitkä on sitten lautaverhoiltuun, niin sittenhän niitä reikiä sitten vasta onkin, että se on sitten ihan sinne, kun lähdetään kynän kanssa keikuttamaan, niin en tiedä, montako 100 000 reikää sitten löytyy sieltä, että siinä on sitten jo vähän isompi duuni sitten miettiä, että millä saadaan estettyä. Mutta tässäkin periaatteessa, kun tavarat siirtää, niin siinä on jo aika paljon tehty tavallaan semmoista biologista torjuntaa, koska se rottaja hiiri ei tykkää tuommoisessa paljassa alueessa olla, kun se petolinnun kuva on siellä takaraivossa kuitenkin, niin ne voi nopeasti siinä käydä ja juoksee paniikissa tosi nopeasti ohi tuossa, että siihen yleensä sitten noi loukutkin, mitkä me laitetaan tuommoiseen seinälle, niin periaatteessa on piilopaikka sille jyrsijälle vaan, ja sitten se onkin loukussa kiinni tai vastaavassa, niin se on helppo tavallaan siihen torjuntaakin suhteen auttaa sitä huomattavasti, kun siellä ei ole mitään muuta piilopaikkaa jyrsijälle kuin tuommoinen loukkuasema, tai on siellä sitten myrkkyy tai loukkuu, niin se pysähtyy sinne loukun sisälle vaan ja rupeaa katsomaan, että mitäs kiva täällä on, ja joko kuluu naps tai sitten se syö sitä myrkkyä siinä, että saadaan tehoa myöskin huomattavasti paljon enemmän se, että kun tässä on nyt noita lautoja ja kaikkea muuta, niin että se löytää tuon loukkuaseman tuolta tai myrkkyaseman, niin ajallisesti hävitään äkki useita päiviä tuossa, ja välttämättä se ei edes mene tuonne loukkuasemaan, kun sillä on paljon turvallisempi olla tuolla lautakasan alla, ja niin silloin se torjuntakin on tosi aika paljon hankalampaa kyllä. Tai näyttää kyllä, kun me käydään asemia katsomassa, niin täällähän näyttää kaikki hyvälle, mutta totuus voi olla ihan toinen. Et tulee siinäkin mielessä vähän väärälle kuvaa sitten meillekin.
Sitten on tuommoista, tuosta olikin vähän puhetta jo tuosta seinän vierestä. Tuossa on nyt pieni rotan tekemä reikä tuonne sokkelin alle. Ja tuossa nyt sorastus auttaisi jonkun verran, kun se olisi toi pehmeä multa tuosta pois, että siinä olisi ihan karkeata tai tuommoista soraa, mikä on sitten vielä tiivistetty siihen, että siinä on tosi hankala rota lähteä mielellään kaivamaan sitä. Niin. Mutta tuossa kun Jyrsen pääsee tuonne rakennuksen alle tai elementtien väliin, niin se, että me saadaan se toronta sieltä kokonaan sit onnistumaan, niin on aika hankalaa kyllä, koska kun ne tuolla talon alla sit painelee ympäriinsä, niin siellä on sitten äkkiä sit niin iso alue, että rotta voi tulla toisesta puolesta talosta taas ulos, niin se, että me saadaan se rotta sieltä puolesta välistä sitten rakennusta pois, niin siinä menee vaan aikaa ihan älyttömästi, niin hankaloittaa myöskin se. Ja myöskin se, että vaikka me saadaan se jyrsijät sieltä pois, niin tuommoisen pesäaukkoon tai niiden kulkuaukkoihin, mitä ne käyttää, niin ne jättää hajujäljen sinne, että on turvallinen paikka olla ja mennä, niin jos sieltä tulee uusi populaatio jostain naapurista, niin siinä on se sama turvallinen haju ja sitten homma alkaa taas alusta, että niin tämmöisiä koloja ei kannata myöskään jättää sinne ihan älyttömästi sinne kiinteistöön, että jos niitä näkee, niin mielellään laittaa heti ne umpeen, koska sitten sä näet melkein päivän tai kahden päästä, että onko se aktiivinen reikä vai ei, koska juuri se tulee siitä samasta reiästä kyllä sitten ulos myöskin, niin sitten sä tiedät, että tuossa on niiden aktiivinen kulkureitti, että siihen voisi jotain koittaa ainakin laittaa sitten joko loukkuu tai myrkkyy tuommoinen laatikko tuohon viereen, mutta siinä on sitten se riski taas, että rotta katsoo, että jos tähän tuli jotain uutta, niin en varmaan mene koskemaan tuohon 2 tai 3 viikkoon, että taas tulee tavallaan semmoinen hankaluus, että äkkiä menee monta viikkoa ennen kuin jyrsijä edes menee sinne laatikkoon katsomaan, mitä siellä on, että kun se on tämmöinen uusi juttu taas tullut siihen viereen, niin rotta pelkää tämmöisiä uusia asioita, mitä me tehdään siellä, niin sekin taas vähän hankaloittaa. Mielenkiintoista on rottien kanssa painella täällä, mutta välillä kyllä rota tekee vähän tämmöistä pikkujippoa meille, että vaikka me nähtäisiin asemasta, että täällä ei käy ketään, niin se ei kuitenkaan takaa sitä, onko niitä rottia siellä alueella. Että sen takia meillä on jonkun verran tullut nyt erilaisia älyjuttuja mukaan, että saadaan infrapuna tunnistimella katsottua, että liikkuuko alueella rotta vai ei, niin sille me saadaan tavallaan faktaa siihen, että se liikkuu tuossa kyllä, mutta se ei mene loukkuun niin kuin katsomaan tai koske sinne ollenkaan, mutta me tiedetään, että tuossa se käy vielä liikkuu, että ei ole mihinkään kuollut, että vaikka asemassa ei ole mitään jälkiä, että siinä saadaan tavallaan semmoista erilaista dataa myöskin sitten, että ollaan hiukan viisaampia sitten. Mutta sitten on se toinen, että miten me saadaan syömään sitä myrkkyä tai menemään siihen loukkuun, niin siinä on sitten se toinen ongelma välillä, että välillä sitä kiinnostaa ja toisinaan sitten ei saada millään sitä, vaikka painettaisiin siihen syöttiin sitten ihan mitä tahansa, niin se vaan on niin tarkka siitä hajuaistista, että se vaan menee omien jälkien mukaan, että mikä on turvallista mennä, niin vieraisiin juttuihin ei välttämättä kosketa pitkään aikaa. Sitten on vähän lisäreikiä kohteista, mitä on tuolla matkan varrella tullut. Tuossa on kaksi kohdetta, missä molemmissa oli aika iso rottaongelma. No, ei paljon tarvinnut etsiä, että mistä ne pääsee sisälle. Tuosta vaan putkeen pitkin menemät suoraan rehukeittiöön ja siellä oli sitten taas lämmintä ja rehu tarjolla joka puolella ja pääsivät siellä sitten tekemään omia tuhojaan sitten ja liikkuvat tuosta putkeen pitkin sitten edestakaas, mutta siinä ei kans paljon tarvitse tehdä, kun ton pystyy estämään, eli joko ihan tuommoinen metalli peltilevy siihen vaan putken ympärillä tai sitten meilläkin on tuommoista jyrsiä nauhaa, missä on tuommoista pientä metallisilppua. Sitä pystyy vähän tuommoisella peltisaksityyppisillä saksilla ihan leikkaamaan määrämittaiseksi ja pujottaa tuohon reijän ympärille vaan. Niin
se metallisilppu estää sen, että jyrsiä ei pysty lähteä syömään sitä, kun se metallisilppu osuu suoraan se ikeniin sitten, niin se ei lähde sitä syömään. Pikkasen sattuu sitten jo, niin se jättää sen tavallaan kaivertamisen siitä pois. Ja tämmöisiä reikiä sitten kyllä, yleensä kyllä löytyy tuolta tilalta kuin tilalta, että osa miettii vaan sitä talon alareunaa, että siellä on kaikki suojattu, mutta ihan yhtä lailla tuo yläreunakin on ihan yhtä arka sitten jyrsille. Kyllä ne on niin taitavia kiipeilijöitä, että jos ne vaan hokaa, että sieltä saa ruokaa, niin sitten ne kyllä menee. Ja jos tuonne nyt ensin menee yksi löytää tuon reitin ja siellä on ruokaa, niin sitten kun se tulee pois, niin se jättää sen hajunjäljen kavereille kanssa, että täältä löytyy ruokaa ja sitten kaikki seuraa sitä hajunjälkeen ja sitten siellä onkin aika monen trafiikki jo, että saavat tämmöisillä hajuilla viestitettyä sitä turvallista reittiä ja muuta vastaavaa niin helposti, mitä me ei kuitenkaan sitten nähdä eikä haisteta, että ne kyllä osaa kulkea. Täällä tuli kysymys, että mistä tällaista jyrsiä nauhaa voi ostaa? No meillä on sitä ainakin, mutta luulisin, että varmaan ihan nettikaupastakin sitä saa, mutta nyt mä en muista sitä osoitetta ulkoa, mistä mekin sitä tilataan, mutta mekin ollaan ihan myyty sitä, että voi laittaa sähköpostia tai muuta, niin voidaan kymyydä. Se on vähän niin kuin pataa periaatteessa, niin kuin ihan semmoista metallisilppua vaan laitettua. Ihan, se on varmaan joku, tässä mä olisin sanonut, 5-6 senttiä leveätä sentin paksusta nauhaa, vaikka ei varmaan sitäkään. Ihan voi niin kuin leikata ja tunkea vaan niin kuin tiiviiksi tuohon. Niin. Suht helppo, eikä mun mielestä ihan älyttömän kallista edes ollut kyllä. Mulla on tuossa yhteistiedot tuossa takana, niin jos haluaa, niin mä voin laittaa viestin, että joko meidän kattaisi tai palataan sen linkin, että mistä mekin ostetaan, niin voi tilata, että ei ole mikään este, että kumpikinkin näy. Mutta tuohonkin periaatteessa, kun tuossa on tuommoinen, niin peltilevy vaan ja leikkaa tavallaan putken kokoiseen reiän ja silläkin pystyy sitten laittamaan umpeen kyllä. Mutta monennäköistä ratkaisua aina välillä on laitettu kyllä. Mutta tuommoinen nauha on aika helppo, kun sitä pystyy muotoilemaan niin helposti siihen, niin se on aika helppo kyllä niin kuin asentaa tuommoiseen läpivientiin. Sitten tuli kysymys, että onko kokemuksia siitä vaahdosta, joka tarttuu rotaan turkkiin? Missä tapauksissa toimii? Se ei estä kulkua, mutta onko se enemmän niin kuin hillintäkeino kuin hävityskeino? Se on ihan myrkkyy periaatteessa sit se vaahto, jos tarkoittaa sitä rakumin foamia. Niin se on ihan niin kuin myrkkyy, sit, mikä on niin kuin partavaahto muotoisena siinä. Ja, että jos rotta nyt periaatteessa kulkee tuosta reiästä läpi, niin sitä vaahtoa laitetaan tuohon reikään, ja nyt kun rotta kulkee siitä tavallaan läpi, niin se vaahto tarttuu sen turkkiin, ja rotta siistinä eläimänä katsoo, että mitä sinistä mulla on tullut turkkiin ja nuolee pois, niin silloin saadaan se myrkky tavallaan sen elimistöön. Ja sitten on sen verran se pituisuus on niin raju siinä. Sen ei välttämättä tarvitse, kun kerran tai kaksi mennä siitä läpi, niin melkein lähtee henki sitten jo viikon sisällä pois kyllä. Et siinä mielessä se on tosi hyvä tavaraa, koska siinä ei tarvitse se maittavuuden kanssa tavallaan niin kuin tapella. Et jos se tykkää tuolla rehustamossa käydä sisällä syömässä, niin se vaan kulkee tuosta läpi eikä tajuu tavallaan sitä, että se olisi tavallaan niin kuin ruokaa hänelle. Niin ei tule sitä maittavuutta sen rehun takia, että pakottaa vaan sen nuolemaan sitä turkiin pois. Niin siinä mielessä se on tosi hyvä. Hyvä, mutta meidän kannalta se on tänä päivänä siinä mielessä ikävää, koska aikaisemmin se oli tämmöisessä jauhemuodossa, niin se oli hyväksytty sisä- ja ulkokäyttöön, ja tänä päivänä se vaahto on hyväksytty vain sisäkäyttöön, eli se hiukan rajoittaa. Toki tuossa niin kuin läpiviennissä se onnistuu vielä ihan hyvin, mutta välillä kun tietää, että rotta on tämä reikä, mikä täällä nyt näkyy, niin tähän me ei saada enää käyttää sitä, vaikka se olisi ihan äärettömän hyvä tuossa, kun se kulkee läpi tuossa koko ajan, niin me saataisiin se vaahdon kanssa tapettua, mutta siellä on
on se asetus laitettu sinne, että hyväksytty vain sisäkäyttöön, ja me ei saada käyttää sitä tässä, niin se on tosi huono juttu kyllä meidän kannalta kyllä, että sitä ei saada niin kuin käyttää tuossa niin kuin lain, sen ohjeen puolesta. Että harmi, kun se lähti pois vaan. Sitten on toinen paikka, missä yleensä on semmoinen, olisiko sanoa melkein kuin paikkaan kuin paikkaan, niin nämä kun käy katsomassa, niin aina on rehu. En voi sitten muuta laittaa, että voiko helpommin enää tarjota juuri jotain linnulle ruokaa, niin en oikein keksi enää, että kun ei tarvitse edes sisälle tunkea, vaan käy vaan syömässä. Niin tässä mä olen ainakin muutamissa paikkoissa nähnyt silleen, että tilallinen on, siellä on ihan lapioja ja harjoja, sitten olisi ollut varmaan joku isompi metalliastia, vai olisikohan ollut ihan tavallinen muovinen tuommoinen, mutta kuitenkin niin, että kun siihen rehuauto tulee ja hän näkee, että siinä on rehu valunut, niin hän käy tavallaan sillä lapiolla ja harjalla poistamaan sitten saman tien siitä pois. Niin ne on aina tuossa siilon vieressä, siinä on omat elineet hänelle, että ne ei roiku tuossa maassakaan mitenkään, että ne on tuossa ilmassa vieläkin, niin se, että ne on kaikki tavarat on sulla tuossa vieressä, niin ihan äärettömän helppo on sit, ja nopea niin kun lähtee puhdistamaan, kun aina sitten joku vuotaa johonkin, niin että jollei niitä harjaa ja sitä olisi siinä, niin hän sitä koskaan tekisi. Hän näkisi sitten jossain välissä ne, varmaan nyt olisi hyvä aika lähteä siivomaan, niin eihän se ole välttämättä toinen rehu, kun jyriset on vienyt kaikki jo ravinnot sieltä sitten, niin. Että se on helppo sitten tehdä, kun on välineet siinä tavallaan vieressä, niin silloin sitä tulee tehtyäkin. Ainakin vielä sitten, kun jyrsijät rupeaa oppimaan tavallaan, että tuolta saa aina ruokaa, niin kyllä ne sitten tulee aina tuohon alueelle uudestaan. Ja jollei tuossa on ruokaa silloin hetkessä, niin sitten rupeaa katsoa sun nurkki, että no tuostahan mä pääsen putkeen pitkin ylös, ja sitten se on taas sun sisällä, ja tavallaan sä houkutat sitä ongelmaa lähemmäs ja lähemmäs sun tilaa, niin kuin sisätilaa vaan, kun periaatteessa tämmöisen paikan, kun kävisi siivumassa, niin et se on tavallaan se syy ja seuraus on aika lähellä sitten, että jos sä jätät tekemättä, niin voi olla isompi niin kuin riski sit sun sisätilalla kyllä vähän ja päästä. Et jos vaan saa harja ja lapio ei paljon maksa ja joku astia tuohon sitten, niin nekään nyt ei hälyttömästi, mutta se, että siihen sijoittaa, investoi muutama euron, niin jos sä sillä saat rotat pysymään kurissa, niin kannattaa kyllä tehdä. Ei halvempaa tavallaan torjuntaa voi silloin tehdä kuin tämmöinen. Sitten tuossa on yksi kuva, kun ollaan tämä on aika vanha kuva, mutta tämä on niin osuva edelleenkin välillä, että kun on rottia niin älyttömästi tontilla, että hän ei oikein tiedä, mitä hän tekisi, ja sitten kun me mennään kiertämään tonttiin, niin pitäisikö tuon kanssa tehdä jotain, ja kesällä me käytiin tuolla kääntymässä, ja sitten kun me mentiin talvella katsoa, että mikäs tilanne tällä päivänä, että ootko saanut tavarat pois, no en mä nyt sitten tiedä, ei kai siellä varmaan mitään syötävää enää on, niin siinä on nyt sitten talvella kuva, ja lumet sulaa päältä pois, kun siellä on niin lämmin tuolla tavaran tuo kasan sisällä, niin kyllä jyrsijät tykkää varmaan, kun siellä on lämmintä ja ruokaakin on vielä lähellä, niin nämä on tosi hankalia paikkoja, sit kun sitä on vuosikausia mennyt tuossa, ja väli voi olla sitten ihan louhikkoa, tuossa on onneksi tuommoinen savipohja, niin siitä pystyy kaivamaan vähän pojeskin, mutta jos on tämä louhikko, niin sitten se louhikko on aika täys, kun jotkut kuivurit on kuitenkin sitten tehty siihen aikaan, että on sen verran uudempi, niin siinä on sitten kulkusillat ja muut tehty sitten siihen louhikkoon, niin se louhikko tekee sitten taas rotille aika hyvän piilopaikan, että siellä on helppo kyllä olla. Ja tuossa on nyt, näkyy tuossa kesäkuvassa, niin tuommoinen pieni 3-4-2 pussi tuolla, niin aika onnettomat näyttää tuo meidän torjunta kyllä tuossa. Ei se edes syö toi jyrsiä noita myrkkyjä tuolla, kun me laitettiin tuohon ympäristöön aika paljonkin sitä, mutta siellä kasan sisällä on niin paljon hyvää ja kaikkea muuta, niin ei se lähde edes syömään. Kyllä se niin kuin tosi haastava paikka oli, ja en usko, että varmaan tilallinen edes poisti kasaa edes tuosta, vaikka me sanottiin, että se pääsi rotista ennen eroa, ennen kuin toi kasa lähtee tuossa.
Et ihan kaikki ei vaan myrkylläkään pystytä tekemään, kun ympäristö on tuommoinen otollinen. Käydään sitten hiukan kiinni vielä erilaisiin riskeihin, mitä sitten noi jyrsijät aiheuttaa siellä itse rakennuksessa tai eläimille tai rehulle tai muuta vastaavaa, niin tuossa on semmoinen kuva, että ei välttämättä kauheasti tarvitse nyt oikein selittää edes, mitä riskejä tuossa on, mutta aika iso probleema, jos ajattelee, että tuossa suoraan lehmän juomakupissa on, niin tassut siellä käy ja voi tuohon vähän virtsaa tai ulostettakin jättää, ja siitä se on sitten elämän elimistössä kyllä ihan sitten saman tien, että kyllä noita aina joskus tulee vastaan, kun navetassa käy, niin navetassa on yleensä vähän hankalampaa toi rottien estäminen, kun siellä on rakennettu hiukan eri tyyppisiä, kun mennään taas johonkin kanalaan, kun se on niin tiivis suljettu ympäristö, niin se on vähän hankalampaa. No siinä on toinen tuommoinen kuva, mikä on kanamuna linjastossa sitten otettu, että rotta käy vähän katsomassa vähän tuoreita eväitä siellä, että pystyisikö jotain ravintoa, ja tuommoinen kananmuna niin aika herkullista kyllä jyrsijöille syödä, mutta tuossa on myös se tautiriski on sitten aikamoinen, että jos rotta jostain salmonella on saanut ja kuljettaa sitä tassussa ja elimistöstään paikasta toiseen, kun se tuohon hiinealle menee, niin kyllä siinä on saneeraus aika äkki edessä kyllä. Ja hiiret liikkuu ihan samalla tavalla yleensä kyllä tuolla eri paikoissa. Et isoja riskejä kyllä aiheuttaa tuolla. Et automaattisesti ne ei mitään salmonellaan kanna jyrsiä, vaan ne saa jostain muualta sen, mutta heidän elimistöstä ja tassujahan tämä pitkin sitten pystyy siirtymään se salmonella paikasta toiseen tai joku muu taudin aiheuttaja, niin kyllä ne tuolla paikassa kyllä liikkuu kuitenkin sen verran paljon, että riskinä on, että menee sitten pöpö väärään paikkaan ja hommat pysähtyy kyllä. Sitten näitä kaapeleita, ne kyllä sitten tykkää nuo jyrsijät syödä, joko se sähkökaapeli menee sitten joko seinän välissä tai yläpohjassa tai muualla semmoisessa paikkaa, vaan että se on siinä rotan tai hiiren edessä, niin yleensä ne seinä kyllä nakertaa. Ja joko ihan mielenkiinnolla kuluttavat vähän hampaitaa tai onko siinä joku maku, mutta jos on musta tai valkea kaapeli, niin toi valkea vaalea kaapeli yleensä kyllä syödään sitten kyllä tuohon muotoon, mitä se tuossakin on. Että yleensä sitten siellä kuparit tulee näkyviin ja sitten se jättää sen jyrsimisen ja siirtyy 10 senttiä eteenpäin ja ihmettelee taas, että onko tässä jotain kivaa ja taas syödään. Et siinä voi olla sitten 10 metrin johtokin, niin sieltä sun täältä on sitten syöty kyllä sitten niinku kaapelit näkyviin. Et siinä on sitten se tulipaloriski on kyllä aikamoinen, etenkin jossain yläpohjassa, missä tulee, tai rehustamossa, missä on pölyä tosi paljon ja siinä kun rupeaa sitten kipinään jossain välissä tulemaan, niin äkkiä kyllä lähtee leviämään se tulipalo. Muutama paikka meillä on ainakin ollut silleen, että joku ruokkija tai joku lypsyrobotti tai muut tavallaan sammuu sen sähkön syöti tai tulee muuta probleemaa siihen järjestelmään, että siellä rupeaa olemaan tänä päivänä niin paljon sitten tietoliikennekaapelia ja kaiken näköistä ohjaavaa sähköjuttua, antureita ja kaikki, kun siellä joku väärä anturin syödään johtorikki, niin siellä voi joku lukemistoon näyttää pikkasen väärin, kun siellä hiukan vastukset muuttuu sitten joko jossain vaassa tai muuta vastaavaa, niin sitten meneekin jo eri määrää tavaraa kuin pitäisi mennä, niin välttämättä sitä ei näe ennen kuin sitten ihmetellään, että meidän piti rehu olla siilos vielä tuon verran ja kaikki on mennyt tai toisinpäin, niin sitten vasta ruvetaan ihmettelemään, että mistä se voisi johtua, niin se voi olla ihan, että jyrsijät on vaan syönyt sieltä sun täältä kaapelin pikkasen paljaaksi ja lukemat näyttää sitten jo sähkölaitteisiin hiukan eri.
Mutta näitä tulee kyllä tosi paljon vastaan. Ja yleensä välillä semmoisessa paikkaa vielä, että jos menee sähkökaapelit seinän sisälle periaatteessa, että jos siellä onkin 5 milliä koloja, se hiiri tarvii se 7 milliä siitä, niin sitten se syö tuon johdon rikki, että se mahtuu sieltä välistä kulkemaan vaan. Että semmoisia paikkoja sitten on kanssa tulee vastaan. Ja se, että ne löytää sieltä sitten, niin siinä onkin sitten aikamoinen työ ensin, että joku löytää, että mistä kohtaa sieltä navetasta tai sikalasta se on sitten syönyt, niin kun siellä on 200 metriä pitkä rakennus, niin sieltä kun lähdet yhtä kaapeli etsimään, niin kysyy sähkömiehenkin aika monta tuntia menee, niin kun se löytää sieltä. Et varmaan kyllä raha menee siinäkin sitten pelkkään etsimiseen jo, vaikka sähkö ei ole enää sitten maksakaan kuin muutama euro siihen, mutta se, että sä löydät sen sieltä, niin sitten on toinen mitä nuo jyrsijät tekee, niin rikkoo sitten oikeastaan etenkin rotan tekemä reikä nyt sitten menty kyprokki seinän läpi ja sitten se on tuolla seinän välissä ja siinä on vähän ulostettakin näkyy, niin noi on sitten oikeastaan se toinen ongelma, mitä ne tekee tuolla, eli jos tuolla nyt sitten on villaa tuolla seinän välissä, niin rotat kyllä myllää sen villan kyllä sit siihen kuntoon, että ei siinä enää paljon lämpöeristystäkään enää sitten kyllä tuu, että tulee myöskin semmoisia ongelmia sitten itse rakennukseen kyllä, että vaikka se nyt välttämättä ihan suoraan missään sikalassa tai muulla ihan heti näykkää, mutta sitten kun sitä tulee tarpeeksi sitä seinää, niin kun lämpökameralla, kun ollaan välillä katsottu noita seiniä, kun ei siellä ole enää mitään muuta kuin laudat vastakkain, niin kyllä siellä vähän lämpöarvoakin sitten rupeaa jo tulemaan silleen, että kylmähän siellä rupeaa sisälle menemään. Että. Ja sitten kun rupeaa noita sitten kuitenkin korjaamaan ja laittamaan, niin rahaa siihenkin palaa, että revitään ensin seinät auki, että saadaan eristet vaihdettua ja tulee kondenssiongelmiin kanssa, kun vesi tiivistyy jo seinällekin vähän väärään paikkaan. Että siellä on monta niin kuin monessa, mitä sitten tavallaan, kun jyrsijän pääsee tuonne seinän väliin jo, niin on niin kuin ongelmana. Että, ja se torjunta on tosi vaikeaa, kun ne on tuolla sisällä sitten jo. On hankalia kyllä. Ja etenkin rotta niin tekee tämmöisiä isoja koloja ja se vaurio on niin älyttömän paljon isompi, että jyrsijä tai niin kuin hiiri melkein sit vaan kulkee sit samasta reiästä, että se ei rupea niin kuin tätä reikää laajentamaan eikä sen enempää niin kuin ihmeempää, että silloin riittää, mutta rotta vaan jyrsijä ihan mielenkiinnosta, se vaan kaivaa niin kauan kuin jaksaa kaivaa vaan, että vaikka ei olisi tarvettakaan, niin kuluttaa vaan hampaita siinä, että saa vähän järjestettyä sieltä sun täältä tavaroita. Ja sopivassa kohteessa tuossa menee joku viemäriputki, niin sitten se nakertaa tuon viemäriputken rikki ja sitten valuu kaikki nesteetkin jo tuonne pitkin lattioita. Että kyllä se niin kuin tosi paljon ongelmia tekevät kyllä. Sitten on tietenkin, mitä jos sitten sattuu kaiken näköistä, mitä ne voi aiheuttaa, että siellä on se tautiriski, niin salmonella on tietenkin tulee aina varmaan kaikille ekana mieleen, niin toki siellä on muitakin sit taudin aiheuttajia, mitä ne pystyy sitten paikasta toiseen siirtämään, mutta salmonella on varmaan se suuri tavallaan niin kuin pelko siinä, että siinä on toi sähkövauriot ja rakenteelliset, ja sitten on tietenkin etenkin sitten, kun mennään tuonne kanalaan ja broileripuoleen, että jos sinne tulee nyt sitten joku salmonella, niin siihen liiketoiminta loppuu saman tien, kun kaikki tapetaan sieltä, että ja pystyy aloittamaan sitten vasta, kun kaikki on puhdasta, että sikaloissa ja lehmäpuolella sitten varmaan pystytään jonkun verran sit sitä eläinainesta vaan, että siellä salmonella on, mutta ei nyt kaikki eläinainesta ei sitten tavallaan niin kuin viedä mihinkään honkajoille saman tien, että koitetaan saada se salmonella sitten hiukan eri tavalla. Et toki niitäkin paikkoja sitten on, että kaikki joudutaan tappamaan sieltä sikalastakin, että varmaan vähän riippuu sitten, että miten kuinka laajalle sitten on salmonella laajentunut siellä sikalan sisällä, vai onko se vaan tietyssä osastossa, että pystytään hiukan sitä sitten katsomaan. Täällä tuli tuohon tautiriskiin liittyen kysymystä, jos rotta on päässyt johonkin tilaan ja elänyt siellä joitain kuukausia ihan rauhassa, eli ulosluostanut ja virtsannut ja pesinyt, kunnes sen läsnäolo huomataan ja saadaan häädettyä, niin kuinka kauan se uloste ja asuinpaikka on
tartuntakykyinen, jos sillä joku tauti on. Sitten on toinenkin kysymys, joka voidaan käydä myöhemmin. Mutta... Joo, no kyllähän periaatteessa salmonella elää siinä ulos, jos se siinä ulosteessa on, niin kyllä useita kuukausia kuitenkin pystyy elinkelpoisena olemaan siinä kyllä. Kunnes se sitten tavallaan, jos se taas pääsi siirtyy johonkin toiseen paikkaan, että se lähtee kasvamaan, niin onhan siinä iso riski kyllä. Ja toisaalta sitten kun taas Jyrsijän tietää, että vaikka sä saisit sen olemassa olevan kannan nyt pois ja sinne tulee 2 kuukauden päästä jostain naapurista uusi rotta, niin kyllähän se pystyy sitten se samaan salmonella, kun rotta syö omaa ulostettaan myöskin, niin silloinhan se lähtee taas niin kuin alusta kasvamaan. Et on siinä, ei ole mikään niin kuin, silleen niin kuin tavallaan leikin asia, että vaikka sä saisit sen ongelman pois, niin silti tarvitsisi saada, että missä ne ulosteet ja kaikki on, mutta jos se on siellä seinän välissä, niin on se kyllä tosi hankala. Et ei kukaan varmaan lähde ihan äkkiä purkamaan koko seinää pois kyllä. Et kyllä siinä niin kuin, et toki varmaan sitä riskin mukaan, että jos se on niin kuin ihan älyttömästi niitä jyrsijöitä, niin totta kai se kannattaa sitten vähän miettiä, että kannattaako sitten jo ottaakin sitten joku seinä pois tavallaan, että jos on ihan puuseinä tai vaneriseinä tai joku tämmöinen vesivaneriseinä, niin onko se helpompi sitten jo avata rakenteita ja katsoa, että millaista siellä on sisällä sitten siellä seinän välissä, että onko se ihan täynnä ulostetta ja kaikkea muuta, niin ja se pöpösät mihinkään häviä kyllä kauhean helposti, kun ei sitä kukaan mekaanisesti eikä desinfiointiainetta ei mikään pysty sinne laittamaan, niin sen puoleen kyllä. Mutta kyllä mä nyt ainakin muistelisin, että ETT:n jossain koulutuksessa on joskus ollut, että kyllä salmonella kyllä niin kuin useita kuukausia on niin kuin silleen niin kuin elonkelpoinen, vaikka se olisi jossain niin kuin kuivassa tai muualla. Et jollei nyt ihan suoraan niin kuin ulkotilassa on, niin tietenkin aurinkovalo sitten jo tappaa ja muuta niin kuin paljon enemmän ja nopeammin sitä, mutta jos se on siellä seinän välissäkin, niin on siinä aika iso riski, että uusi jyrsijäpopulaatio tulee ja kulkee sitä ohi ja levittää sitten sitä pöpöä tavallaan siitä sitten taas jalkojen mukana ja muuta sitten taas uuteen paikkaan, niin on siinä se iso riski kyllä. Ja tuossa on nyt oikeastaan varmaan yksi semmoinen keissikin varmaan vähän toista riskien kustannuksia, mitä mulla on nyt ihan tavallaan tullut suoraa tietoa. Toki niitä on varmaan niin kuin paljon tuolla. Että tuossa on ihan olemassa oleva sikala, jossa jyrsijät olivat olleet lattian alla ja kävivät sitten porsaiden ruoka-aistioissa syömässä ja salmonella levisi sitä kautta sitten pitkin pikkuhiljaa sinne sikalaan. Ja siinä on kokonaiskustannus oli noin 4 miljoonaa euroa, kun se saneerattiin se koko sikala. Ja siinä on nyt semmoinen probleematon sikalan suhteen, kun se oli nyt jyrsijöistä lähtöisin, niin siellähän nyt ei ole maa-ainesta sieltä sikalan alta mihinkään vaihdettu, vaan siellä on vaan koitettu tiivistää ne. Ja tänään, ei kun viime vuoden syksyllä vai kesällä, kun siellä on löydetty uudestaan nyt salmonella, että se meni uudestaan nyt saneeraukseen. Et jos siihen tehdään samanlainen saneeraus, niin se on taas toiset 4 miljoonaa. Ja pelkästään jyrsijöiden takia, että ei kauhean kivaa kyllä ole. Ja toki ei ole ihan pieni sikala kuitenkaan, mutta kyllä isoja summia ruvetaan sitten pyörittämään, kyllä, kun kaikki eläinaines tavallaan hävitetään ja kaikki siellä sikala sisällä kalusteet ja kaikki meni uusiksi. Ja jos se tehdään nyt toisen kertaa vielä, niin enpä halus olla sikalan tilallinen siellä nyt tällä hetkellä, että ei varmaan kivat fiilikset ole kyllä. Joo, vakava, tosi vakava asia, että ei kannata kevyesti suhtautua tähän. Joo, ja tuossa on nyt kuvassa on tämänhetkinen, otin just ETT:n sivulta tämänhetkisen, tuossa olisikohan ollut helmi- vai maaliskuun tilanne nyt salmonella keisestä, missä on matkaksi tuossa näkyisi, ja mun näkyy nyt toi tuolla, mutta mun mielestä oli toi vihreä oli nautatila ja siinä on nyt tämänhetkinen tilanne. Et mun mielestä viime vuoden... Keltainen oli siipikarja ja sininen on sika. Niin se oli niin päin, joo. Mun mielestä oli joku, olisiko ollut viime vai edellisvuoden, että sikatiloja oli yllättävän paljon tuolla. Et nyt on aika paljon niinku rauhoittunut kyllä. Ja sielläkin nyt sitten oli epäilyksiä
että nyt on Ollin kanssa tuossa kerran juttelin, niin osa oli ihan suoraan Rehun kanssa, mutta kyllä vähän semmoinen pelko oli, että Jyrsiä etenkin nyt niin kuin viime ja edellisvuonna, kun meillä on tuossa nyt tulee noista älylaitteista niin paljon dataa tavallaan, niin meidän Jyrsiä saalit on kasvanut tässä varmaan niin kuin 2 vuoden sisällä varmaan 50%, 100% taas, jos mennään vuoteen 2018. Niin se, että jos Jyrsiöstä on nyt levittää jotain tauteja, niin on siinä aika iso riski ollut kyllä, että varmasti on päätynyt noihinkin sitten eläintiloihin myöskin kyllä levittämään sitten pöpöjä, koska niitä tuli niin älyttömästi sitten Salmonellaan tuossa 1920 kyllä noihin tiloihin. Että. Ja tuossa on nyt muutamia sikaloitakin, missä me ollaan nyt käyty tsekkaamassa vähän, että missä tilallisella on vähän pelko ollut, että olisi tullut jyrsijöiden kanssa, niin kyllä sitä se reikää ja koloa ja halkeamaa oli niin paljon, että ei mikään ihmekään pääsevät sisälle. Että kyllä siinä niin tekemistä on sitten kyllä, on se sitten tuotantosuunta mikä tahansa, että kyllä jyrsijät niin helposti tänä päivänä kyllä pääsee sisälle. Että kyllä siinä niin töitä saadaan kyllä tehdä niin mekin kuin tilallinenkin, että ihan pelkällä myrkyllä me ei selvitä, vaikka me roiskittaisiin niitä metrin välein sinne, niin jyrsijät pääsee silti sisälle. Että kyllä siinä täytyy kaikkien tehdä pieni osa sieltä sun täältä, niin saadaan sitä kyllä ongelmaa pois. Että ei ole mikään helppo. Ja nyt ainakin kun tämmöisiä leutoja talvia vähän on, että ei ole ihan älyttömän kovin pakkasia, niin jyrsijät lisääntyy sitten tuolla talvellakin ihan nätisti, jos vaan on ruokaa ja muuta tarjolla koko ajan, niin kasvu vaan niin kuin jyrsiä määrällisesti vaan nousee koko ajan, että kyllä siinä niin kuin töitä saadaan kyllä tehdä, että ja sitten noin myrkyt, no siitä käydään varmaan ensi viikollakin vähän läpi, mutta myrkyjen niin kuin pitoisuuden pikkuhiljaa ainakin pienenee koko ajan, sitä myrkyväkevyyttä pienennetään, että jyrsiä joutuu enempi useamman kerran käymään sitä syömässä, mutta sen kun tietää, että juuri siellä tulee huono olo jostain tavarasta, niin se lopettaa sen syömisen, niin siinä tulee myöskin sitäkin ongelmaa sitten vähän, että en lähde enää syömään sitä myrkkyä. Sitten on rehukeittiö, missä oli hiiret söi johtoja letkuiset laitteen sisältä, ja siinä on korjaushuolto ja kaikki muut työt, mitä siihen laitteeseen jouduttiin silloin tekemään, niin se oli 5 500 €. Että nämä on ihan semmoisia kuitteja tavallaan, mitä mä omistaja on sanonut, että tuommoinen kustannus tuli nyt Jyrsiöstä. Että ennen sitten on pikkusummia, kun se rupeaa tekemään, että vaikka se sähköjohto ei maksa mitään, mutta kaikki muut siihen, että saadaan laitettaa toimimaan silleen, kun se pitää mennä, niin äkkiä sitten rupeaa laskui kyllä tulemaan. Sitten oli yksi kanala tuossa pari vuotta sitten. Siellä on jyrsijät ollut välikatolla ja syönyt sähkökaapeleja sieltä sun täältä. Ja tietyt laitteet ei enää sitten toiminut oikein kunnolla. Ja ne uusittiin sitten siellä välikatolla. Sitten sähkömies kävi kaikki ne mun mielestä uusimassa. Se ei ruvennut sitten sen enempää miettimään, että onko tämä rikki vai ei, kun se tuli sieltä sun täältä, niin se oli 3 000 € aina kun se kävi tekemässä, ja saman vuoden aikaa se uusittiin sitten toiseen kertaan, kun syksy tuli uudestaan ja ne söi sieltä, että tuossa ei nyt sitten ole enää sit sitäkään niin kuin ekstra työtä, mitä sit se tuottaja on tehnyt siihen, että kun laitteet ei toiminut, niin rehu piti kuitenkin saada, että se oli sitten ihan käsipeli ja punnittiin ja kaikki, että kyllä niin ekstra työtäkin sit tulee aika paljon, kun väärät johdot, kun jyrsijät syö sieltä, mutta siellä me käytiin tarjoamassa silloin torjuntaa siihen, että se olisi ollut, jolle mä nyt ihan väärin muista, niin 2 000 € paikkeilla se vuosisopimus tavallaan, että se ulkopuolistaa sen torjunnan meille ja se olisi se pari tonnia maksanut, niin se oli liian kallis, että hän ostaa sitten myrkkyä aika paljon sitten K-kaupasta tai rautakaupasta sitten, että mutta se myrkky ei estä edelleenkään sitten se jyrsijän liikkumista siellä, kun se kuolee vasta viikon päästä, vaikka se olisi tappava annoksi syönyt, niin siinä on se myrkyllä vähän niin kuin huono puoli tavallaan siinä, että se kerkee sitten jo johtoja syömään ja parittelemaankin vielä ja kaikkea muuta tekemään siinä ennen kuin se tavallaan sitten veri tulee niin johkaiseksi, että kuolee sisäiseen verenvuotoon, niin probleemia kyllä on, että
Et siinä aina välillä miettii, että no, kumpi nyt sitten tuli kalliimmaksi, että johtojen uusiminen vai se vuosisopimus sitten tavallaan ulkopuolistaa se torjunnan meille. Niin. Mut. Ei ole pakko ottaa, mutta suositellaan, että kannattaa välillä ammattilaistakin käyttää, että saadaan hiukan eri tavalla sitä torjuntaakin tehtyä ja miettii niitä riskejä, että mistä pääsee menemään sisälle ja mistä jyrsijät tulee ja mihin ne menee ja niin päin pois. Ja tuossa nyt jotain vakuutusyhtiön lippulappui löysin tuossa ja lehdistön jostain oli, että 10-25% tulipalostakin johtuisi jyrsijöiden aiheuttamista oikosuluista, mutta en tiedä, taitaa voi olla ehkä liiankin iso prosentti, mutta noin nyt oli ainakin tuolta, mitä löysin sitten noista vakuutusyhtiöiden ja noiden jostain kirjoituksista vähän tuolla, että arvioitu, että tuossa luokkaassa olisi, mutta en tietenkään yhtään ihmettele, jos on kuivuria tuonta rakennuksia, missä on aika paljon öljyä ja kaikkea muuta vastaavaa, niin jos se nyt kivinä tulee, niin häkkiä se kyllä leimahtaakin siitä sitten, että jos sopivasta kohtaa vaan jyrsiä syö sen sähköjohdon rikki, niin. Sitten rupeaa tulemaan semmoinen kuva, että tämä on otettu, tuotas kun mä muistan, tämä oli mun mielestä maatilalta ja siellä oli joku sähkötrukki tai joku muu vastaava käytössä ja siinä ihmetteltiin vaan, että miksi se trukki yksi aamu lähtenyt liikenteeseen ja siinä kun sitten isäntä otti penkin ylös ja tuossa on akku mun mielestä tuon laitteen alla tuossa, niin rotta on käynyt asumassa tuolla koneen sisällä, eli siellä on sitten oikeastaan varmaan kaikki kaapelit, mitä tuossa vähän näkyy, niin sieltä sun täältä jyrsitty ja muuta, ja sitten joku aamu sitten oli vaan sanonut päivänsä irti ja sammus siihen ja ihmeteltiin. Kyllä se huoltomies siis sitten kaikki johdot jouduttiin uusimaan, että rotta oli siellä jo aika kauan sitten oleskellut. Siellä oli kuitenkin lämmin paikka, kun siellä on akkuja ja muuta vastaavaa, niin eleli siellä periaatteessa sen päivän, kun tilallinen ajeli trukilla ympärinsä siellä navettaa ja pisti latauksen sen sitten niin sitten lähti rotta hakemaan ruokaa sitten ja tuli taas tuonne sitten päiväksi nukkumaan sitten. Et välillä on ihan ihmeellisissä paikoissa nämä pesätkin, että ei välttämättä aina tarvitse olla missään rakennuksen alla, että voi olla ihan siinä, missä sä teet työtä, niin rotta nukkuu 3 sentin päässä alapuolella, että välillä voi tulla ihmeellisiä juttuja vastaan kyllä. Mutta jos on niin kun ajatusta, että ei halua niiden kanssa kauheasti tehdä töitä tai rupeaa tulemaan, että ei niin kun torjunta onnistu, niin kannattaa pyytää tarjous, että siitä ei kuitenkaan mitään menetä ja siellä on kuitenkin sit kattava ehdotuksen, että mitä me tehdään ja mitä se nykyaikainen tuhoeläinhallinta sit sisältää, että se ei ole pelkkää sitä myrkyn heittämistä sit sinne tai vastoin, että melkein vähemmän käytetään siellä myrkkyä, että käytetään erilaisia muita loukkuja ja sitä ennaltaehkäisyä aika paljon enempi ja raportointia ja muuta vastaavaa, että koitetaan minimoida sitä sen tuottajan riskiä siihen, että ei tulisi sitä iso ongelmaa sitten. Ja sitten räätälöidään kuitenkin tavallaan sen jokaisen tuottajan kanssa, että kahta samanlaista paikkaa ei periaatteessa ole, että kaikki on hiukan erilaisia, niin saadaan sitten sitä ongelmaa vähän pois. Tuossa on yksi varmaan isompi rotti, mitä mulla on tässä varmaan tullut 10 vuoden aikana nyt. Tuossa tuli nyt kokonaisputus, taisi olla 49 senttiä, toi paino 530 grammaa toi kaveri, mikä saatiin tuossa loukkuun, niin ihan komian kokoinen kyllä. Mellesti tuolla yhdessä rehupaikassa varmaan semmoinen 9-8 kuukautta toi. Siellä on joku 3-40 rottaa saatiin pois ja meillä on monta videokuvaa, kun me laitettiin rotaloukkuun ja myrkkypusseja ja kaikkia vierekkään, niin se tavallaan käveli siitä ohi vaan sille, että se ei edes kattonut niin kuin loukkuja eikä merkkyypä, ihan vaan jolkotteli ohi siitä vaan, että
Ei paljon koskenut. Ja tuossa näkyy nyt hiukan hännästä ja hiukan tuota vattaa on tuommoista sinertävää, niin siinä on sitä rakuminvaahtoa nyt. Saatiin sit sillä vähän sitä se liikkumista ja muuta hiukan rautettua. Et se oli aika heikos hapes joku se loukku sitten napsahti. On sitten jo saanut sen verran sitä myrkkyä elimistöä jo, että ei ollut enää ihan sitten kaikki äly sitten ilmeisesti voimissaan enää, että saatiin se siihen loukkuun kiinni kyllä, mutta kauan niiden kanssa kyllä tapeltiin, että kyllä niiden kanssa saa niin kuin töitä kyllä tehdä, etenkin tuon rotan kanssa, että hiiren kanssa nyt pärjääkin aika paljon, kun se on utelias, niin voi välillä riittää, että sä siirrät sitä loukkuun varmaan sen 50 senttiä, niin hiiri katsoo, että tänne jotain uutta tullut, ja sitten se onkin loukussa kiinni jo, että se on ihan erilaisten hiirien torjunnan kanssa. Joo, ensi viikolla mennään enemmän vielä tähän torjuntapuoleen, että sulla taisi olla siinä slaidikin, missä näkyy vähän, että mitä ensi keskiviikkona meillä on tosiaan vielä. Joo, vähän ensi viikon aiheita hiukan havainnointia, että millaisia merkkejä, tuossa nyt noita koloja oli myöskin, mutta mulla on tuossa muutama kuva siitä, kun jyrsiä kun kulkee, niin sillä on semmoisia rasvarauhaset tuolla peräpäässä, niin se jättää niistä merkkejä. Mulla on tuossa muutama valokuva kyllä ainakin, niin pystyy hiukan sitä havainnollistamaan, että minkä näköinen, että jos näet sen lattialla tai kuormalavan päällä, niin siinä on ihan hyvä tavallaan merkki, että mikä se voi olla. Sitten vähän ongelman laajuutta hiukan voi käydä läpi. Lainsäädäntö mä käyn varmaan silleen, että mä en käy sitä ammattilaistutkinnon puolta, vaan sitä kasvinsuojelun puolen niin kuin puolelta sitten enemmän, mitä se koskee sitten tuolla tilallisia, että kun niillä on se tutkinto siinä, että mitä se niin kuin kattaa ja mitä se pitää sisällään, että siellä on aika jänniä juttuja, että mitä saa tehdä ja mitä ei, mutta käydään siitä nyt pelisäännöt vähän, että mitä siellä kirjattu sitten on. Ja sitten vähän jyrsijöiden torjuntaa sitten, jos käyttää myrkkyä tai perinteisiä loukkuja. Sitten meillä on noita älykkäitä ansuja myöskin, että mitä siellä on niin kuin hyötyä ja huonoa puolta ja muuta vastaan, niin käydään niitä vähän läpi tuossa. Niin. Että se on kuitenkin sitten, tuo torjunta on aina sitten vähän enempi, isompi osa varmaan tuossa, että se havainnointi on kuitenkin sitten niitä ulosteja ja virtsajälkiä vaan sitten etsiä, että mutta torjunta on niin laaja sitten taas, että mitä pystytään tekemään ja missä, niin siinä on varmaan se iso niin kuin alue, mitä käydään läpi kyllä. Hyvä, mutta näihin me palataan ensi viikolla, että kiitoksia Jussi tästä ja tosiaan ensi keskiviikkona sitten samaan aikaan, niin kello 13, niin palaamme sitten. Kyllä kiitos vaan. Kaikille osallistujille. Jos tulee jotain kyssäri, niin voi sähköpostiin laittaa, niin voin kyllä vastatakin. Kyllä. Laittaa, niin ilman muuta voin vastata. Niin ei tarvitse ensi viikkoon odotella, että jos on jotain akuttia, niin ilman muuta vastaan, niin kyllä. Että. Hyvä, näin tehdään. Selvä, tavataan ensi viikolla sitten. Yes. Kiitoksia kaikille.